Ois ollut niin kiva hei vähän jutskata teidän graffitiskennestä. Mitä de här bruna färger, mutta nämä ruskeat. Ihan pientä suutinta. Painasen 5. Joo, eli skinny, sitten pink fat ja sitten... Onko se nykyään semmoinen niin obligatorinen? No en mä tiedä. On se obligatorinen. Mikä? Mikä se on? Se on näin kohta. Noi piikit. Näin mennään. Joo, du som betalar. Jag jobbar. Mulla on sitten noita hanskoja. Tehtiinkö sille mitään? Antti kittottiin vaan. Iskä ja äidin lapsi. Ai otatko siskoja? Tehdään sillä, että mennään tuonne ylös skeittiparkkiin ja maltaa skeittiparkin takaosa. Ja mä sketsaan aluksi liidulla vähäsen, sitten Tatjana ja Eeva voi jäädä maalaa ja niinku, mä vaan katon niinku on päälle tässä väri. Sitten vähän jeesin. Okei? Okay? Ja muistatko mitä tää laittaa? Muistin. Joo, se työnnetään vaan. Ei saa olla itseltään. Joo, ei. Joo, ei. ei. Joo, sit nyt se on. Sitten heilutat sitä kannua, muistat sä? Tai kopautat kerran maahan. Ei, kun mä heilutan. Eeva, me ollaan där nere. Eeva, se saa olla niinku vapaammin. Joo, den här delen. Sä maalaat tän osan. Joo. Elikkä me maalataan tässä nyt sitten veden maailma. Vesi on meille kaikille äärimmäisen tärkeä, eikö näin mitä pellet? Kyllikki Kaato ja Tähdenlento. Mä oon Pyssö Pam, mut graffitis mä oon Ilje. Niin me maalataan, niin kun nää on koirafriikkei, niin toki ne dokissa tänne peittaa. Sitten sit tulee kaloja paljon ja semmoinen upea punainen aurinko, kun tätä stadia juhlisti muutama päivä sitten. Niin näin me lähdetään nyt ja sitten totta kai graffitiskene kuuluu mun mielestä sydämet ja sit pisarat kuuluu aina. No sehän sopii vedenmaailmaan erittäin hyvin. Eeva, hieno. Te on oikeesti upea. Se on aika hyvän näköinen. Mä oon se torkoon. Mennä kattoo kauempaa. Mitä sun taiteinen silmä sanoo? Ihana. Ääli. Katos Leena, nyt mennään ihan eri tahtiin. Mä oon niinku oikeesti sitä mieltä, että musta oli supeeta. Ajatelkaa turistit, jotka tulee stadiin. Et jos ne turistit, jotka tulee stadiin, että jossakin olisi joku risteilijät, kun tulee Katajan nokalle, että siellä olisi yksi graffitiseinä, yksi konttiseinä. Ne sais täkätä itsensä sinne. Sehän on nykyään se, että ei me tulla vierailemaan vieraisiin stadeihin, vaan me tullaan niinku olemaan osa sitä paikkaa, että ne sais täkätä itsensä, ottais selfie, se maksaisi tyyliin 20. Siinä olisi joku nuori kunti, tai tyttö, joku nuori, joka ohjaisi niitä ja stadi maksaisi niille kesätyö liksaa. Musta olisi ihan huippuidea. Mä oon tarjonnut tätä, mutta ei vaan ole tarttunut. Mun pitää varmaan ruveta itse yrittäjäksi. Se on upeen näköinen. Joo,
Se on siinä. No niin, lähemmäs. Joo, haluatko lippalakin? Graffitiskene kuuluu lippalakin. Joo! Elä huudi. Onks hyvä? Ja Eeva nauraa, hyvä. No on huligaaneja. Täällä on ne kalat. Tässä on Tatjanan koira. Tämähän on kuin puu. Eeva, ja katos tän toista puolta. Niin pitää mun ottaa vielä, teekö me vielä käsiseisona, Eeva? Teet! Mikäs oli meidän eka yhteinen työ? Siinä taisi olla Six Five Crew mukana. Mikäs oli se eka yhteinen työ täällä stadissa? Se ei ollut se Ilta-Sanomien juttu. Oliko se Orkmin pömpeli? Joo! Sitä me käytiinkin kattoo, kuule se on tosi siistin näköinen yhä. Ja Eks on siellä alempana pusikossa. Niin siis tää esittää niinku Stockjet-junaa ja sitten tässä lukee tää Six Five Crew. Eikä kun se oli se senioriryhmä, mihin mä siihen maailman aikaan kuuluin. Sitten tästä työstä tykättiin, kun oli avajaiset, niin ne oli aika vaikuttuneita tästä työstä. Siis tää oli fyysisesti tosi vaativa. No niin, siis taidehallissa oli skeittilaudan tuunauspaja. Jota veti yksi hirveä ihana Ossi Pirkonen, joka on muun muassa maalannut noita sähköpömpeleitä Helsingissä. Ja mulle tuli idea, että mä teen mun rakkaan 4 ratikan. Se on semmoinen julkinen, mitä mä käytän säännöllisesti. Ja mulle tuli heti mieleen, että kun mä en niin todellakaan niitä junia pommaa, niin mä teen tästä skeittilaudasta sitten niin mun tämmöisen junan tai ratikan, jota sitten pommataan. Sitten tässä tulikin semmoinen oikein kollektiivilauta, että kaikki pikkupojat no siellä leirillä, siellä kurssilla oli varmaan joku 4 pikkupoikaa. Sitten nekin halusi tehdä tähän kaikkeen, niin mä annoin niitä tehdä sitten. Ja musta oli kauhean kiva, että ne rupesi tekemään kaikkea tähän lauttaan. Läpileikkauksen katutaiteesta ja graffititaiteesta tämä Malmin kartano, niin onko tämä joku juna-asema, tunneli, niin kyllä ihmiset saa. Skenessä on törkeä siistiä sen yhteisöllisyys. Et niin kun mäkin olen aika untuvikko noissa jengeissä 3 vuotta pyörinyt mukana, niin Suomen parhaat ottaa sua mukaan erilaisiin prokkiksi ja perustaa yhdessä grevejä ja tolleen. Malmin kartano Maltsuus Stacella oltiin maalaamassa lokakuussa. Koko se alue maalattiin ja meitä oli 70 peinttaria siellä, niin se meidän legendaarinen Hende kokosi niin Retsan, LPS:n ja sitten Kabun ja Meitsin mukaan niin maalaan, värittämään hänen niin sketsaamaa biisiä. Sä oot niin ihan huippujengissä ja tapaat siellä on koko Suomen ykköskartin mukana. Tää on luksusta.